No niin, turnauksen All Stars-joukkue esittäytyy. Siellä pelaa numerolla 9 Tanaton. Kättä pystyyn. Hienoa. Numerolla 13 Christian. Kuten huomaatte, näillä on tämmöiset brasilialaistyyppiset taiteilijanimet tai käyttävät nyt etunimiään. Numerolla 5 Mikko. Numero 15 Markus. Numero 69 Risto. Numero 12 Janne. Numero 1 sekä Kassan joukkue. Jo legendaarista pelkoa paikkakunnalla herättänyt jalkapallojoukkue, jonka kokoonpano on vaihdellut noin 3:30 asti, kunnes sinne vihdoin saatiin yksi alamieskin. Mutta aloitetaan tärkeimmästä, eli puheenjohtajasta Mia Rouvinen Hernevaaran taskurakettiin. Ja numerolla 1 Janne, asemapäällikkö Hongisto, kotiteollisuusyhtiön vastataitoilija. Ja varmana vahvistuksena ostimme tuossa puolen päivän aikaan kohtuullisella, mutta salaisella summalla Simo Saalman. Ja kotikentällä pelaa Ile Laurikainen, Kontiola Kitee. Ja Panu Hattunen, Joensuun pop-muusikot. Ja veräjävartijana Timo Sallinen, Koirivaarantien Kauhu, Rivelboar Ball FC, ainakin entinen joukkue. Ja Janne Heinonen, ei näitä Hongista enää monta aina mahdu joukkueeseen. Janne Heinonen. Ja Baaren muistoja on myöskin lämmittelemässä Tuomas. Onko Tuomas päässyt sinne asti? Kyllä, ja kengät on löytyneet sopivaksi. Ja lisäksi ostimme, ettei tulisi mitään arvolautakiistoja, tuomarin kanssa omaan joukkueeseemme Jalkapalloliiton Savo-Karjalan piirin puheenjohtajan Esko Parikan. Juniorit, tämä on nyt sitten selvä peli tämän hankinnan jälkeen. Mutta maaleja puuttuu vielä ja yleisöä kaipaa niitä maaleja todella runsaasti. Vero ei ole vielä maalia tullut. Me ollaan pettynyt. Pelipallo hukassa. Että Kassan joukkue tässä nyt säästyi. Ja jos pallo ei vaikuta oikein käyttäytymään niin kuin tahdotaan, niin se on varmaan taas ollut järjestäjien väärä valinta. Hyvä Juha, just noin.
loistava maali. Oikein in.